Ravintolahoito ja sitä isännöivä 100-vuotias Finlandia Clubin rakennus saivat arvoistaan huomiota kesäkuun lopulla. Suomalais-siirtolaisten historiasta kertovan elokuvan kuvausryhmä täytti värittömäksi kaupungiksikin arvostellun Thunder Bayn suomalaiskorttelin toiminnalla. Elokuva nimeltä Big Finn Hall kertoo suomalaisten siirtolaishistorian ensimmäisistä vuosikymmenistä. Naispääosaa näyttelee suomalainen Elena Leeve, jonka roolihahmo on agitaattori Sanna Kannasto. Ja näin hyvin, miten se nyt sanoisi, eteenpäin menevä nainen, siis organisaattori tämmöisessä sosialistisessa järjestössä. Toverit, olette lähdössä rakentamaan Neuvosto-Karjalan sosialistista tasavaltaa. Nämä läksiäiset ovat samalla näkyväksi tehty luokkataistelu. Sivurooleista ja avustajakaartista löytyy pitkä lista kanadalaisia, Kanadan suomalaisia sekä suomalaisia avustajia. Big Finn Hall-elokuvan keskeisiä teemoja ovat taistelu työläisten oikeuksien puolesta, siirtolaisten osallistuminen Espanjan sisällissotaan ja Neuvostoliiton rakentamiseen sekä kahden salaperäisesti kuolleen suomalaistaustaisen kommunistin Viljo Rosvalin ja Janne Voutilaisen kuolema ja hautajaiset, jotka keräsivät kaupungin kaduille tuhatpäisen yleisön vuonna 1930. Elokuvassa puhutaan sekä suomea että englantia. Työryhmä on kuitenkin pääasiassa englanninkielinen, mikä aiheuttaa Elena Leevelle ja miespääosaa esittävälle Jussi Nikkilälle hieman ylipääräistä päänvaivaa. Kyllä meillä oli siis lentokentällä, tai lentokoneessa itse asiassa, kun oli niin pitkät lennot, niin sitten niitä suomennoksia oli pakko käydä läpi ja sitä, että miten sen saa niin kuin suuhun istuvaksi. Ja sitten kuitenkin vielä se, että on niin kuin vanhaa suomea. Vajaan 2 viikon kuvausrupeaman keskelle osui myös Nikkilän syntymäpäivät, joita juhlistettiin perinteisin menoin. Viimeinen kohtaus saatiin purkkiin Kanadan itsenäisyyspäivänä 1.7. Tämän jälkeen olikin tiedossa lisää juhlimista, joita kanadalais-suomalainen työryhmä toteutti molempien maiden kulttuureille sopivalla tavalla. Keep this!